Kyllä, niin joutuu ottaa mittaa kaverista. Tosiaan nyt mennään tällä kertaa, kun on finaali kyseessä, niin kaksi soloa per tanssia. Eli panokset kovenee niin sanotusti. Kyllä. Onko meidän lehi valmiina? On. Sieltä on vähän sitä rukia kappale. No niin, tosiaan nyt on finaali. Yksi enemmän ääntä kuin kertaakaan tänään pidetty. Ninni, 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 Nin
Kyllä. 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 Kyllä.